Olemme saaneet todeta, että laiton maahantulo Suomen itärajalla on välittömästi jatkunut. Maahantulijoiden määrä lisääntyi nopeasti ja ilmiö kiihtyi arvioitua nopeammin. Vaalimaan ja Niiralan rajanylityspaikkojen kautta Suomeen oli jo aamupäivän aikana saapunut useita kymmeniä henkilöitä. Hallitus oli varautunut tilanteen pahenemiseen ja kerroimme edellisestä päätöksestä tiedotettaessa, että laittoman maahantulon ilmiön jatkumiseen reagoidaan rajanylityspaikat sulkemalla. Ja näin myös toimittiin. Valtioneuvosto on kokoontunut tänään ylimääräiseen istuntoon päättämään itärajan rajanylityspaikkojen täyssulusta. Sulku alkaa huomenna perjantaina 15. joulukuuta kello 20 ja päättyy 14. tammikuuta 2024.